Hyvää iltaa. Tän illan vieras oli 23-vuotiaana keskustan kansanedustaja, 30-vuotiaana ulkoministeri ja 33-vuotiaana keskustan puheenjohtaja. Nykyään sen ikäisenä ollaan ehkä downsihtaamassa KOAlla tai sitten perustaa omaa startup-yritystä. Mutta maailma oli silloin toinen. Hän on myös tavannut sellaiset vaatimattomat henkilöt kuin Saddam Hussein, Ronald Reagan ja Indira Gandhi. Ootteko te tavanneet? No te tapaatte mut ja Paavo Väyrysen tänä iltana. Tervetuloa mukaan. Tänään siis mielenkiintoinen ohjelma mukana, tai tulossa, ja kiva kun olette mukana. Tämä on hieno juttu, että katsotte tätä ohjelmaa, ettekä esimerkiksi Maikkarilta suurta journalistigaalaa. Siis tällä hetkellä Maikkarilta tulee suuri journalistigaala, mikä on mun mielestä ihan käsittämätön käsitteellinen ristiriita. Siinä on kaksi sanaa liikaa, suuri ja journalisti. Ihan oikeasti, mihin journalisteja enää tarvitaan? Ajatellaan esimerkiksi tämmöiset paljastusjutut. Tällä hetkellä VR Leaks ja Kettutytöt paljastaa yhteiskunnalliset epäkohdat. Ja Jussi Parviaisen blogi taas hoitaa sen, mitä Seiska teki ennen. Ja minäkin olen pystynyt vaihtamaan tässä ohjelmassani tunnin vartiksi. Ja sitten toinen uutinen. Itse asiassa tämä on uutinen, jonka on lehti tehnyt ihan oikeastikin. Ja jopa ihan mielenkiintoinen oma uutinen. Tämä löytyy Porissa ilmestyvästä Satakunnan Kansasta. Siis uskomaton juttu, tämä on ihan tosi tarina. Siis poliisi selvittää tällä hetkellä tätä asiaa, mikä on tapahtunut tammikuussa Porin seudulla. Kunnallinen ja yksityinen ambulanssi ajoi kilpaa kohti sairaankuljetusta tarvitsevaa potilasta. Siis yksityinen ja julkinen ambulanssi on ajaneet kilpaa kohti asiakasta. Kun vasemmisto aina nurisee siitä, että ei saa yksityistä, ei saa kilpailuttaa, niin kyllähän nyt hemmettiin vielä parempaa suuntaan. Jos ennen ei saatu minkäänlaista apua, niin nyt yksityinen ja julkinen oikein kilpailee sitten keskenään. Mun mielestä tätä voisi käyttää samaa mallia muuallakin. Esimerkiksi poliisilla olisi yksityiset ja julkiset poliisit, jotka kilpailisivat siitä, kumpi ennemmin selvittää rikoksen. Saattaisi rikoksia myös tulla vähän paremmin selvitetyksi, jopa tämä kaiken ketun kaappaustapaus. Tai sodassa. Jos oikeastaan olisi jonkinlaisia bonuksia esimerkiksi siitä, että kuka ensimmäisenä hyökkää Uralille, niin ai, mehän voitettaisiin nämä kaikki sodat. Lämpimästi tervetuloa Paavo Väyrynen. Kiitos. Tämä on ollut aikamoinen kevät sulle. Ensin oli pressavaalit ja nyt sitten pyrit keskustan puheenjohtajaksi. Sitten mä näin sut siellä musiikkitalossa silloin, kun sä olit just hävinnyt toisesta kierroksesta paikan Haavistolle. Niin sano nyt ihan rehellisesti, että kuinka paljon sinua potuttiin? Mikä oli se fiilis? No, minähän voitin pronssia. Se oli voitettu pronssi. Enää höpötä. Mutta mä olin tietysti henkisesti varautunut siihen, että näin voi käydä ja en minä korkealta siinä pudonnut. Tulos oli joka tapauksessa erittäin hyvä. Hieno kampanja, ei mitään katumista siinä. Mm? Äänet vaan eivät riittäneet toiselle kierrokselle. Mutta mikä oli se päällimmäinen tunne sillä hetkellä? Mä muistan, että itse mä oon ollut joskus, vaikka sitä on hankala uskoa, niin mä oon ollut ehdolla Suomen parhaaksi journalistiksi. Mä olen myös ehdolla kultaisesta TV:stä ja sit mä oon hävinnyt ne. Ja sit kamerat on kuvannut mua. Ja mä oon keskittynyt vaan näyttää siltä, että ei tää ole tärkeetä mulle ollenkaan. En mä suhtaudu tähän ollenkaan vakavasti. Mä oon itkenyt hymyn läpi. Mikä sulla oli fiilis? No minun filosofiani on se, että huonomminkin olisi voinut käydä. Mm. Ja olisi voinut mennä niin huonosti, että minun poliittinen uraani olisi julistettu taas päättyneeksi. Minun itseluottamukseni olisi saattanut horjahtaa siinä. Tai sitten olisin saattanut tulla valituksi. Siinä olisi ollut se hyvä puoli, että olisin päässyt johtamaan ulkopolitiikkaa. Se olisi ollut hieno ja tärkeä tehtävä. Mutta olisin päässyt vaikuttamaan aika vähän sisäpolitiikkaan ja Eurooppa-asioihin. Mm. Ja pahinta on se, että olisin joutunut eroamaan puolueesta. Niin keskustapuolueesta. Ja jättämään sen oman onnensa nojaan. Nyt minulla on mahdollisuus edelleen vaikuttaa puolueen tulevaisuuteen. Toi nyt oli tuommoista puhetta, mitä esitetään niille keskustalaisille, jotka halutaan tukemaan. Kans nyt mieluummin olisit Suomen tasavallan presidentti kuin keskustan puheenjohtaja, kuin keskustan jäsen. No kyllä, totta kai. Enhän minä olisi sitä työtä tehnyt enkä siihen pyrkinyt, ellei näin olisi ollut. Mutta kaikessa on aina hyvätkin puolensa ja jokaisessa tappiossa on voiton siemen. Mm. Siis sehän sikäli koomista, että demarit aneli oli polvillaan Paavo Lipposen edessä. Kävi kukkapuska lähetystöjen kanssa siellä. Paavo Lipposen edessä, tule please pelastamaan puolue, tule meidän ehdokkaaksi. Kun taas sitten kepussa oli semmoinen tilanne, että se yritti epätoivoisesti jopa keskustan siivoojaa kysyä presidenttiehdokkaaksi, jotta ei tulisi Paavo Väyrynen. Ja miten kävi? Paavo Väyrynen sai paremman tuloksen kuin puolue ja Paavo Lipponen sai huomattavasti huonomman tuloksen kuin mitä demarit yleensä. Eli ihan päinvastoin, mutta siis
Jos te nyt satutte esimerkiksi Mari Kiviniemen kanssa samaan hissiin, ja Mari Kiviniemi epätoivisesti yritti saada sinne toisen ehdokkaan kuin sut, niin mikä sinun tunnelma? Ihan vilpittömästi. No, minulla on kyky unohtaa ikävät menneet asiat, ja kun me tapaamme Marin kanssa, me hymyilemme. Ja ei, mutta ehkä se nyt voi olla tota mieltä. Siis oikeasti, siis kai se nyt potuttaa. Jos mun pomo tekisi tommoisen tempun, että selän takana etsisi jotain toista korvaamaan mua, mitä varmaan juuri tekeekin siellä, mutta joka tapauksessa, niin kyllä mua harmittaisi. Mä no, hyvä tulos hyvitti menneitä asioita ja tietenkin olisi ollut parempi, että olisin päässyt toiselle kierrokselle, mutta siihen aivan äänet eivät riittäneet. Hmm. Lähdin kovin alhaalta. Puolueen kannatus oli elokuulla 12-13%, kun aloitin kampanjan. Ja nyt se on aika huipputuloksessa. Kyllä, se puolueen kannatuskin nousi sen jälkeen. Niin on noussut. Oletko saanut kostosi? Ei siitä ole kysymys. Tämä on vasta alkua keskustan nostamiseksi, koska kunnallisvaaleissa ja seuraavissa eduskuntavaaleissa meidän täytyy nousta suurimmaksi. Ja siihen on vielä pitkä matka ja kova työ. Tästä puhutaan lisää katkon jälkeen ja myöskin todistan asia, jossa olen enemmän oikeassa kuin Paavo Väyrynen. Pysykää mukana. Onko se mahdollista? Mitä luulet? Tervetuloa takaisin. Tänään vieraana siis Paavo Väyrynen, politiikan monitoimimies. Ai että mua ärsyttää, kun mä seuraan välillä suomalaista keskustelua. Vähän sitten näin sellaisen dokkarin telkkarista, jossa oli jossain Perätyrnävällä asuva ihminen, joka valitti sitä, että kun joutuu menemään niin pitkän matkan päähän synnyttämään. Siis oikeasti se, että ensin asutaan jossain talossa, joka saadaan suurin piirtein niin kuin helsinkiläisen autotallin hinnalla, kelohonka mökki, ja saadaan kauheasti tukia kaupungista kohti maaseutua, ja selkeä vielä valitetaan, kun kaikki palvelut ei toimi tismalleen yhtä hyvin, kun ne toimii esimerkiksi Ullanlinnassa. Ja yksi suuri syyni on tähän tietysti keskustapuolue, joka on niin kuin hidastanut Suomen kaupungistumista parhaansa mukaan. Siis minkä takia suomalaiset maalaiset haluaa sekä maksattaa kakun kaupunkilaisilla, että heittää se vielä meidän naamalle? On sulla aika uskomattomat nämä väitteet. Koko Suomen vauraus perustuu siihen työhön, joka on tehty Suomen maakunnissa. Suomen kansantalous perustuu meidän uusiutuviin luonnonvaroihin, tulevaisuudessa vielä enemmän kuin nyt, ennen muuta metsiin. Metsien varaan on syntynyt meidän konepajateollisuus, elektroniikkateollisuus. Suomi elää viennistä ja se vienti syntyy näistä luonnonvaroista. Mutta eihän me enää viedä sellaisia asioita. Mehän viedään tulevaisuudessa esimerkiksi, kun sanomalehdet muuttuu tällaiseksi, niin. Ainoa paperi, mitä tarvitaan enää on vessapaperi. Nokia juuri on viemässä viimeisenkin kännykkätehtaan Suomesta. Siis totta kai on paljon uutta ja hyvää, mutta kyllä Suomen kansantalous, sen voimavara on näissä luonnonvaroissa. Ja meillä pitää olla sen takia elävä maaseutu ja elinvoimaiset maakunnat, että kyetään hoitamaan ja hyödyntämään näitä luonnonvaroja. Sano yksi maakunta, joka esimerkiksi tuottaa enemmän verotuloja kuin mitä se ottaa. No Suomen vauraushan kasaantuu sitten näihin kaupunkeihin. Niin. Koko Suomen veronmaksajat maksavat yliopistoista, valtionhallinnosta, jotka sijaitsevat Helsingissä. Yritysten pääkonttorit ovat täällä. Ja tätä kautta kaupungit keräävät sen rahallisen vaurauden. Mutta se työ tehdään maakunnissa. Mutta mä selvitin tilastokeskuksesta esimerkiksi tilastoja siitä, että tämä on ihan uskomaton fakta. Etelä-Helsingissä, siis Boulevardin eteläpuolinen Helsinki, siellä työssäkäyvät ihmiset, jotka asuu siellä, maksaa veroja huomattavasti enemmän kuin kokonaiset maakunnat. Ja oikeastaan ainoat paikat, jotka Suomessa tekee jollain tavalla plussaa, on isot kaupungit. Koska Suomen vauraus kasaantuu näihin kaupunkeihin. Niin. Tänne tulee arvotonta arvonnousua. Mikä on arvotonta? Ansiotonta arvonnousua. Mikä on ansiotonta arvonnousua? Kun ihmiset kasaantuvat ja asuntojen ja kiinteistöjen hinnat nousevat. Mm. Se on koko kansan varallisuus, joka kasaantuu tänne. Ja sen takia tarvitaan tasausjärjestelyjä, että siellä, jos vauraat, suurituloiset asuu jossakin, niin heitä täytyy tietysti verottaa enemmän, että voidaan levittää se vauraus sitten takaisin ympäri Suomea. Mutta mietitään esimerkiksi tämmöinen Suomen aluepolitiikka, Lumedemokratia-kirjan mukaan maksaa noin 7 miljardia euroa vuodessa. Mikä? Suomen aluepolitiikka kaikkinensa. Siis se, että kuinka paljon nimenomaan valtion budjetissa, siis on yksityinen talous erikseen, mutta valtion budjetissa on suurin piirtein siis saman verran, mitä on kestävyysvaje tällä hetkellä. Ja se tarkoittaa siis suomeksi sitä, että kuinka paljon budjetissa on miinusta. Siis joka aamu lähtee rekkoja Helsingistä rekoittaa rahaa maaseudulle. Hän tuossa on järjen hivetä. Jos koko kansantalous otetaan tarkasteluun, niin on paljon suurempi rahavirta, joka koko ajan virtaa maaseudulta ja maakunnista näihin keskuksiin.
Pieni osa siitä palautuu sitten verotuloina. Totta kai näin täytyy olla. Miksi sitä ei näy sitten esimerkiksi suomalaisten ylemmän keskiluokan, alemman keskiluokan, siis niiden, jotka maksaa Suomessa verot, niin miksi se ei näy niiden elämässä? Meidän elintaso on huomattavasti huonompi kuin esimerkiksi Ruotsissa tai Tanskassa. Tanska on itse asiassa hyvä esimerkki. Se on suurin piirtein samanlainen talous kuin Suomi, mutta siitä huolimatta siellä ihmiset on keskiverrosti vauraampia. Koska se on pienempi. No Suomen elintaso on hyvin lähellä muiden pohjoismaiden keskitasoa. Tuloerot ovat tietysti erittäin suuret meilläkin valitettavasti. Meillähän on maailman pienimmät. Pienimmät tuloerot. Ruotsissa ilmeisesti on vielä pienimmät. Silti ne ovat liian suuret. No miten ne pitäisi tasata? Vielä enemmän, sehän tarkoittaisi käytännössä sitä, että esimerkiksi kaupungissa oltaisiin vielä köyhempiä, oltaisiin lähempänä maaseudun tasoa. No siihen on keinoja, verotus, tulopolitiikka, sosiaalipolitiikka, näillä keinoillahan muissakin maissa. Eli vielä lisää veroja kaupunkien keskituloisille? No, sä nyt kyllä niin kuin kerta kaikkiaan puhut niin päättömiä, että mä en tiedä mitä tuohon voi vastata. Ihmiset maksavat tulojen mukaan veroa koko maassa. Oulussa sinun syntymäkaupungissasi on hyvin paljon hyvää tulosta väkeä, jotka maksaa yhtä lailla veroa kuin täälläkin, paitsi että kunnallisverotuksessa on erittäin suuria eroja. Ja sen takia semmoisten kuntien asukkaat, joissa on korkea kunnallisvero, maksavat paljon enemmän veroa kuin semmoisten kuntien asukkaat, joissa on alhaisempi. Tätä on onneksi nyt yritetty tasata sillä tavalla, että kun hallitus siirtää kaikki verot alveihin ja muihin, siis siihen, että oikeasti kulutuksesta maksetaan, niin tähän tarkoittaa sitä, että myös köyhät kainuulaiset ja muut maksaa nyt enemmän veroja ja kaupunkilaiset taas vähän vähemmän suhteessa siitä potista. No minusta ei ollenkaan voi puhua tällä tavalla, että kaupunkilaiset tässä ja muut tuolla. Siis tämä on äärimmäisen, niin kuin sanoisinko, suoraan lapsellinen tapa niin kuin esittää tämä asia. Mutta mietitään siis ihan vakavasti puhuttuna, niin okei, mä tahallani vähän kärjistin, mutta siis... Niin, minäkin ymmärsin, että niin lapsen, et taida ihan niin lapsellinen olla. Mutta siis onhan kuitenkin, Suomi on Euroopan vähiten kaupungistuneita maita, Länsi-Eurooppaa, jos me nyt lasketaan meidät Länsi-Eurooppaan. Ja onhan se ihan selvää, että mitä enemmän ollaan kaupungistuneita, sitä rikkaampia ollaan. Siis köyhät maat on maaseutuvaltaisia maita nykyään. Ne on Afrikan maita, ne on kehitysmaita, ne on maanviljelysmaita, ne ei ole, niin kuin, siellä ei asuta kaupungissa. Ei kaupungistuminen tätä ratkaise. Olennaista on se tietenkin, minkälainen perusta kullakin kansantaloudella. Suomella on onneksi nämä rikkaat uusiutuvat luonnonvarat ympäri Suomea. Sen takia meillä pitää olla elinvoimainen asutus kaikkialla maassa. Emme me voi olla yhtä kaupungistunut kuin sellainen valtio, josta puuttuu nämä luonnonvarat, niin kuin Tanska tai Singapore. Me ei se Tanskakaan tunnu tarvitsevan näitä luonnonvaroja, eikä esimerkiksi Saksa. Saksalla ei ole mitään luonnonvaroja käytännössä. Elää eri tavoin, riippuen siitä, mikä niiden tilanne on. Suomi on täällä pussin perällä, kaukana Euroopan keskuksista. Meidän voimavara ja rikkaus on näissä luonnonvaroissa. Paavo Väyrynen on aikaisemminkin ollut mukana tämmöisessä maaseutu-Suomen ylistämisessä. Esinyt muun muassa Uno Turhapuuro muuttaa maalle leffas vuonna 1986. Siis se näytti silloin tältä. Sitten on Suomi muuttunut ihan älyttömästi tuossa vuodesta 1986. Silloin oli Neuvostoliitot ja muut. Kekkonen kuoli samana vuonna. Kyllä. Minkälaista on muuten ryypätä Kekkosen kanssa? Kerro. En ole tehnyt sitä. Etkö? Etkö? Onko se legenda? Minkälainen tyyppi se oli se Kekkonen? No Kekkonen oli niinä vuosina, kun minä hänet henkilökohtaisesti tunsin, niin tietysti jo hieman vanhentunut. Mä tulin ulkoministeriksi, hän oli silloin 77-vuotias, 76-vuotias. Olin 4 vuotta hänen ulkoministerinään. Hän oli erittäin vaikuttava persoona, vahva valtiomies, isänmaallinen ja hyvin työkykyinen aina niihin loppuvaiheisiin saakka, jolloin hän sitten sairastui. No hän on, tietysti hänestä on tullut niin kuin rock-hahmo nyt Kekkosesta. Siis nuoret polvet pitää sitä jotenkin coolina ja jotenkin jämptinä ja hän oli cool, mutta sitten toisille käy huonommin. Esimerkiksi Ahti Karjalainen, hän sairastui alkoholismiin ja kuoli vähän niin kuin hiljaisuudessa. On se politiikka julmaa. Fiksuille miehille käy noin. Toisille käy hyvin ja toisille se huonosti. Se riippuu tietysti persoonallisuudesta. Toiset ovat ehkä liian herkkiä. Oliko Ahti Karjalainen liian herkkä? Hän oli ehkä liian herkkä niihin tehtäviin ja hän oli parhaimmillaan aivan loistava poliitikko ja valtiomies, mutta sitten vanhemmuuten väsyi. Ja mites Stefan Wallin on tänään varmaan herännyt aamulla yöllä 4:00 sen, että voi perana, mitä mä teen työkseni? Pystytkö yhtään asettua siihen fiilikseen, mikä esimerkiksi tämmöisessä tilanteessa Stefan Wallinilla on, kun
on kova paine, jopa omat hyökkää, nyt RKP, mutta hallituskumppanit kuitenkin hyökkää kimppuun. No kyllähän se hänelle kova paikka on. Mutta miltä se tuntuu? Tekeekö mieli itkeä? Stressiähän siitä varmasti syntyy, koska kyllä hänen asemansa on erittäin vaikea. Hän on joka tapauksessa harhaan johtanut eduskuntaa, kyllä se ilmeiseltä näyttää, ja se on vakava asia. Älä nyt sekin liity. Se on vakava asia. Niin. Sen, totta kai hän ottaa sen vakavasti. Hänen asemansa on hirmuisen vahva, koska RKP:tä tarvitaan niin hallituksessa. Hän on RKP:n puheenjohtaja, hänen asemansa on sen takia turvattu. Meillä on kohta yhteys Brysseliin. Siellä on paikalla Riikka Manner, joka on, jos voisi sanoa, Paavo Väyrysen oppitytär. Mennään katkolle. Tervetuloa takaisin Tuomas Semposken Talk Showhun. Huomenna mielenkiintoinen ohjelma. Tässä sohvalla on näyttelijä Antti Reini ja puhutaan muun muassa meidän riippuvaisuuksista, viinasta ja kaikesta muustakin. Kyllä ne vie välillä toimittajiakin kuulemma ja poliitikkoja, näin on kuullut. Ehkä myös Brysselissä. Hyvää päivää, europarlamentaarikko Riikka Manner. Oikein hyvää päivää. Sä oot tällä hetkellä Brysselissä ja kerro nyt siis, kun siellähän varmasti, sä oot siis europarlamentissa ja sitä seurataan suomalaisessa mediassa huomattavasti vähemmän, kun seurataan esimerkiksi eduskuntaa ja hallitusta, niin siellä pääsisi varmaan aika helpolla, että voisi vaan istua terassilla ja juoda leffeä aamusta iltaan eikä tehdä mitään. Miten sä teet siellä päivisi? No kyllä täällä päivät vaan kulumaan saa näköä ja pitkiä päiviä täällä on. Kyllähän täällä työtä oikeasti riittää. Varmaan se on vähän joka työssä, että työn voi tehdä monella tapaa, mutta kyllä jos tänne valituksi on päässyt ja kovan kampanjan aikaisemmin tehnyt, niin kyllä täällä myös työnsä haluaa hyvin hoitaa. Ja täytyy muistaa, että kyllähän täällä, jos ajatellaan lainsäädäntöä nimenomaan Euroopan parlamentissa, niin täällä tehdään hyvin isoja lainsäädäntökokonaisuuksia, jotka sitten monta kertaa Suomessa ainoastaan implementoidaan kansalliseen lainsäädäntöön, joten kyllä näissä työtä riittää. Itselläkin on semmoinen 12 miljardin euron lakipaketti työn alla, ja nyt aamupäivä on kovasti mennyt sen tiimoilta kokoustaessa. Siellä on sanatkin jo hallussa, puhutaan implementoinnista ja muusta. Sä oot nuori, niin kuin minäkin, vähän vielä nuorempi kuin minä, ja Paavo Väyrynen oli 23-vuotias, kun hänestä tuli kansanedustaja. Sä olit jossain vaiheessa Paavo Väyrysen avustaja. Sitten Paavo Väyrynen, anteeksi, jos nyt vähän tällä tavalla liioittelen, mutta hän jollain tavalla jopa nosti sinut europarlamenttiin. Niin mikä on semmoinen asia, mitä ihmiset ei Väyrysestä tiedä? No kyllähän Paavo pitkään on julkisuudessa ollut, joten varmaan aika moni kivi on jo käännetty. Mutta kyllä Paavo on hirmu hauska ihminen ja mukava ihminen, mutta sekin on kyllä tullut varmasti. No mikä siinä ei ole kiva? Mikä siinä ei ole kiva? No en mä tiedä, ehkä joskus silloin kun Paavolla olin töissä, niin joskus ehkä hän saattoi olla hieman kärsimätön, mutta sekin toisaalta ihan positiivista, että hän halusi, että asiat tapahtuu nopeasti ja ne piti sitten tapahtua sillä samalla sekunnilla. Niin, monesti fiksut ihmiset on kärsimättömiä, koska ne ei vaan jaksa semmoista turhaa säätöä ja selittelyä. Mä ymmärrän ihan täysin esimerkiksi Kenali Hägglundia, joka halusi lähteä pois täältä, kun ohjelma ei alkanut silloin, kun oli sovittu. Mitä sä oot ollut? Hyvä, että alkoi. Mä pelkisin ihan samaa. Niinpä ei tarvitse poistua sieltä vihasena. Siis sä oot ollut myös julkisuudessa yksityisasioiden takia. Ikävä asia tuli avioero. Ei tarvitse puhua siitä sen enempää, mutta siis jos saa vähän valottaa, että johtuuko se tämmöiset siitä, että oikeasti sä joudut tekemään niin paljon töitä Brysselissä, että ei ehdi esimerkiksi perheasioita hoitaa, koska mulla on koko ajan huoli siitä, että ehdinkö mä olla mun perheen kanssa, kun mä teen tätä ohjelmaa? No, totta kai on haasteellista tämän työn kanssa sovittaa perhe-elämä. Se on aivan selvä asia. Minulla on pieni lapsi ja kyllä aikataulut saa hyvin tarkasti suunnitella sen mukaan, mutta kyllä se kaikki on mahdollista. Ja se pitää olla mahdollista. Paavo Väyrynen, sinullahan on 3 lasta, jotka ei ole ollut oikeastaan ollenkaan julkisuudessa. Kyllä, 3 lasta ja 4 lastenlasta. Minkälainen isä sinä olet? Kiireinen siihen aikaan, kun lapset olivat pieniä. Että onneksi meidän tapauksessa vuokko saattoi olla kotona hoitamassa kotia ja perhettä ja lapsia. Se oli aivan välttämätöntä meidän tapauksessa. Mut silloin maailma oli ihan toisenlainen. Siis isiä ei edes välttämättä päästetty synnytykseen. Oli erittäin harvinaista, että isät kävi synnytyksessä mukana. Mutta vaihdoitko sä esimerkiksi vaippoja silloin? Kyllä, toki. Oot vaihtanut vaippoja? Voi voi. Monet kerran. Okei. Okay. Mutta siis mitä sä oot tehnyt? Onko sulla ikinä tullut huono omatunto siitä, että sä oot ollut tarpeeksi perheen seurassa? Kyllä, tietysti ajan käytön kannalta se oli hankalaa, mutta yritin sitten silloin, kun oli aikaa, niin olla täysillä perheen kanssa. Muun muassa lomat me vietimme aina
pelkästään oman perheen kesken siellä Keminmaalla. Mitä te teitte lomalla? No kaikkia, mitä lapsiperheet tekee. Mm. Siis tämä on mielenkiintoista. Elettiin yhdessä. Säkin olet ollut tuolla europarlamentissa kaukana perheestäsi. Eikö siellä tullut niinku houkutuksia vastaan? Siellä kauniita naisia ja terässä ja muuta. Miten ihmeessä sun parisuhde on kestänyt? Vai onko tullut sydänhyppiä Brysselissä? Se on niin hyvä, että se oli hyvä, että se on kestänyt. Me olemme olleet kohta 43 vuotta naimisissa. Onneksi perheen kannalta oli niin, että kun olin Brysselissä, niin lapset olivat jo aikuisia. Että mä olin 12,5 vuotta siellä. Mutta eikö Keski-Euroopan kauniit naiset ikinä houkutella? Eivät voittaneet vuokkoa? Eivät. Hei, kerro pitkän parisuhteen salaisuus. Oikeasti siis kesä tulee. Mulla olisi ihan käsittämätöntä pysyä noin kauan yhdessä jonkun kanssa. Yksi tärkeä asia on, että yksityiselämän asioita ei vatvota julkisuudessa. Mä sanoin edelle iltapäivälehden haastattelijalle, että pitkän parisuhteen salaisuus on se, että ei anneta parisuhteen haastatteluja. Okei. Riikka Manner, siellä Brysselissä ihan käytännössä siis, minkälaista on teidän niin kuin Euroopan parlamentaarikkojen vapaa-aika? Mitä te teette keskenänne siellä? Tutustukseen toisiin ihmisiin ollenkaan? Vai onko se vain niin A4:n makuisia palavereja? No kyllä ne, täytyy sanoa, että on aika pitkälti niitä A4:n makuisia palavereita. Että kyllä täällä päivät on hyvin pitkiä. Esimerkiksi eilinen päivä, niin tulin parlamentille 8 aikaa ja läksin 9:30 täältä pois. Kokouksia oli siihen saakka, joten ei siinä hirveästi sitä vapaa-aikaa ole. Ja sitten todellakin, kun reissaan periaatteessa maanantaista torstaihin täällä, niin kyllä sen kaiken ajan, mitä täällä on, niin haluaa sitten pyyttää täysille työnteolle. Ja sitten tosiaan se viikonvaihde, ne päivät tulee Suomessa, niin ne on sitä perhe-elämässä. Kiitoksia Riikka Manner, kiitoksia Paavo Väyrynen. Huomenna taas Tuomas Enbuska Talk Show, silloin vieraana on Antti Reini. Hyvää illanjatkoa.